Tervetuloa kahdeksasosa Metal Gear 2 Solid Snake läpi pelussa. Ollaan jo aika hyvin itse asiassa pelissä edetty jo reilusti voiton puolella. Voisi sanoa, että melkein lopun elkeitä ilmassa, kun siirrytään kolmannen rakennuksen paikkeille aivan kohta puolin. Tässä näin, kunhan päästäisiin hissillä tuonne 20. kerrokseen, pääsisimme loikkaamaan ihan rauhallisesti. Näkisimme vihdoin uusia alueita. Kuulostaa hyvältä. Mut mitä? 19. Mitä? Grey Fox! Snake! Snake, se olen minä, Grey Fox! Mä huomattiin se. Fox! Sinun olisi pitänyt kuunnella minun varoituksiani, Snake. Meidän ystävyytemme on valitettavasti loppunut. Hissi tulee olemaan sinun hautasi. Ja. Snake ei sitä ole uskoakseen. Kuulitko tuon äänen? Se on erikoissalamurhatiimi, joka on erikoistunut ahtaisiin tiloihin. Pistä hyvä taistelu vastaan. Oli mukava jutella sinun kanssasi viimeistä kertaa, Snake. Over and out. Ja se on Four Horsemen, Top Secret salamurha-ryhmää, joka saa ohjeensa suoraan presidentiltä. Eli Amerikan presidentiltä vai Zanzibarlandin presidentiltä Big Bossilta. Varmaan haetaan Amerikan presidenttiä niin kuin vaikuttavuuden myötä, mutta eihän siinä olisi tarinallisesti mitään niin järkeä, koska me yritetään niin kuin estää ydinsotaa Amerikan puolesta ja niin poispäin. Joo, mitä Kasslerilla on sanottava asiasta. 4 ratsumiestä. SAS, GSG-9 ja UDT-joukkojen erikoismiehiä. Kaikki karastuneita veteraaneja, jotka tappavat miehen räpäyttämättä silmääkään. Olisit hullu, jos ottaisit kaikki kerrallaan, joten pitäisi yksi kerrallaan Kasslerin mukaan. No se kuulostaa ihan mukin menevältä idealta. Mutta kyllä mä nyt haluan ammuskella näitä kaikkia, mutta nää väistelee tälleen hauskasti pois edestä. Rationet on käynnissä, joten ei muuta kuin vaan kavereita nippuun. Eli tuttu näkyy varmasti myös Metal Gear Solidia pelaneille, mistä niin kuin varmaan tuossa edellisen videon lopussa varmaan sanoin. Tää nyt on vähän turhan tehoton taktiikka, joten mennään vähän järeimpiin aseisiin, koska noi tuntuu nyt kuitenkin liikkuvan olla samoilla paikoilla, niin tehdäänpäs tällaista pikku taktikointia huomattavasti tehokkaampaa, hauskempaa. Siellä loikkeivat vaan edes takaisin. Missäkään noi on? On niin kuin jossain tuolla hissin katolla. Sieltä ne loikkii alas. Eikö tässä hississä ole kattoa? Ei varmaan. Ensimmäinen alhaalla. Ja tosiaan tääkin on muuten itse asiassa yksi niistä pomoista, jonka nimi on ollut vaihdettu tässä versiossa. Meillä on kortti 7, kun nyt on kaverit nipussa ja me tipuimme takaisin ykköskerrokseen ja hissi ei toimi enää. No, ups. Jaa. No onneksi ei nyt tullut hälytystä sentään kuitenkaan. Niin eli tosiaan Four Horsemen on yksi niistä pomoista, jolla on täysin eri nimi tässä versiossa. Alkuperäinen tiimin nimi oli Ultra Box, joka oli viittaus Ultra Vox-nimiseen bändiin, jota jos joku on seurannut Hideo Koiman Twitteriä viimeisen parin kolmen kuukauden aikana, niin on keikkunut siellä niin kuin näkyvillä kyseinen bändi itse asiassa aika näkyvästi. Jotain näitä brittibändejä ilmeisesti. Mä en ole hirveästi näitä musiikkibändejä noilta ajoilta, kun Koima on ollut. Joita Koima on kuunnut, niihin mä en ole itse perehtynyt juurikaan. Mutta nyt mennään hälytystä karkuun tänne. Ja nyt kun ollaan täällä, niin pistään vähän sen täydennystä kehiin. Tarkistat, että varmasti kaikki on täydessä latingissa, koska mehän minä nyt en pääse sinne riippuliidin kerrokseen, 20. kerrokseen. Hissin kautta meidän pitää käyttää pientä kiertoreittiä, joten siellä tulee kaikki apu taas jälleen tarpeen, koska tulee jälleen yksi tilanne, joka on varmasti tuttu Metal Gear Solidia pelanneille. Tunnen olevani rikkinäinen levy tässä näiden asioiden toistamisen myötä, mutta näinhän se vaan on, että Metal Gear 2 on
aika pitkälti prototyyppi Metal Gear Solidille. Mutta joo, nyt tosiaan kun tuli mainittu toi Kojiman musiikkimaku, niin mieshän on tosiaan myös elokuvafriikin lisäksi aika intohimoinen musiikin kuuntelija. Twiittailee aina silloin tällöin myös niin kuin näistä uusimmista levyostoksista ja niin poispäin. On niitä harvoja ihmisiä, jotka niin kuin tuntuu ostavan vielä levyjä. En tiedä itse asiassa, kuinka usein yleistä se Japanissa nyt tätä päivänä on. Kuvittelisi, että siellä toi digitaalinen kauppa olisi kanssa niin kuin vähän sen edistyksellisempi, mutta turha puhua siitä, kun ei ole varma. Mutta tosiaan niin kuin Kojimahan on myös suomalaisen musiikin ystävä, jolle te olette sattuneet tietämään. Mieltä löytyy monia Himin levyjä, tunnustautunut Ville Valon äänen ystäväksi siis, ja ilmeisesti myös Rasmusta jonkun verran, tai Terasmusta, miten sitä nykyään pitää kutsuakaan, joskus aikoinaan oli vaan pelkkä Rasmus. Joo, mä en ole musiikki-ihmisiä, joten dropataan ehkä sitten tämä keskustelu tästä sitten täysin. Ja suunnataan 10. kerrokseen, josta löydämme uuden reitin 20. kerrokseen, josta voimme loikata alas riippuliitimellä kohti 3. rakennusta vihdoin ja viimein. Eli jos satutte muistamaan, niin täällä tosiaan oli se yksi huone tai yksi ovi, jota ei edes viitsitty kurkata, mitä sieltä takaa löytyy, niin se on juuri se, minne olemme nyt matkaamassa. Ja sen pitäisi johtaa juuri sinne, minne toivommekin se johtavan. Hienoa välietappi tähän. Voisiko vaan? Jep! Pakoitettu hälytys. Ja lähdetään kapuamaan portaita ylös tornirakennuksen huippua kohti. Mä yritän nyt keksiä tähän jotain uutta tapaa sanoa, että onpas deja vu, mutta en mä nyt keksi taas mitään. Mut se nyt varmaan johtuisi, että mä oon tylsä ihminen. Ja meillä on 8 kerrosta koluttavana vielä ylöspäin. Tässä ei tule tapahtumaan mitään muuta kuin tätä kapuamista, joten voisin nyt mainita tässä ohimennen tosiaan, että Metal Gear 2 ja Snake's Revenge ei ole ainoat jatko-osat Metal Gear 1:lle. Niin kuin suora jatko-osa. Et siinä missä Snake's Revenge on epävirallinen jatko-osa, niin ja tää Metal Gear 2 Solid Snake on virallinen jatkossa, niin on vielä kolmas, joka on epävirallinen, ja sehän on Game Boy Colorin erinomainen Metal Gear Solid, tai kuten Japanissa peli tunnetaan Metal Gear Ghost Babel, joka ei siis tosiaan siis ole lainkaan niin kuin Solid-peli Japanissa. Ja se aika pitkä sen takia, että tosiaan Game Boy Color oli siihen aikaan, tai olisi, on edelleenkin hyvin rajoituksellinen konsoli, ja oli myös tosiaan 2D-osa, ja se oli myös semmoinen 2D-osa, jossa Kojima itse ei taas ollut mitenkään tekemisissä muuta kuin tuottajan, oliko hän tuottajankaan roolissa. Et enemmänkin se oli vetäjänä oli Shinta Nojiri, joka teki myöhemmin sitten nämä PSP:n vähän erikoisemmat Metal Gear Acid-porttipelit, jotka on ihan mielenkiintoisia virityksiä nekin, ei ehkä ihan mun pelimakuun iskeytyviä, vaikka niin kuin Metal Gearin nimen takia on tullut pelattuakin, mutta Nojirihan myöhemmin sitten on lähtenyt vetämään tuolta Kojima Productions, jota on edelleen Konamin sisällä, mutta teki muun muassa Rebellionin kanssa ton Never Dead-pelin, joka oli sitten aikamoista räpellystä suoraan sanottuna. Ei ollut mitenkään kovinkaan hyvä peli, ottaen huomioon sitä, että minkälaisia niin kuin resursseja miehellä ja kykyjä on ollut Metal Gearin osalta. Ja nyt päästiinkin tähän 20. kerrokseen. Ei näytä varmaan tutulta vielä, mutta kohta pitäisi olla. Pyörehdittiin tässä joku aika sitten. Joo, isi ei tykkää muista aikuisista miehistä. Koska nehän kertovat oman mielipiteensä asioista, joka saattaa olla veri kuin Big Bossin oma mielipide. Eli tosiaan tästä me tulimme silloin yhdessä vaiheessa, pyörähdettiin tässä näin, ja kurkata syntä täältä löytyy. Mutta tosiaan Nojiri oli mun mielestä niin kuin erinomainen, ainakin toteuttamaan tämmöisen kaksiulotteisen Metal Gear-kaavan pelin Metal Gear Solid 1:n julkaisun jälkeenkin, että se siinä olikin tämmönen mielenkiintoinen seikka, että
siinä oli enemmän jopa vihollisia ruudulla kuin Metal Gear Solidissa. Joten itse Koiman mukaan se tarjosi jännittävämmän hiiviskelykokemuksen. Senkin takia enemmän tuota jännitystä sitten kokonaisuuteen. Itse asiassa Metal Gear Ghost Babel olisi peli, jonka mä todellakin haluaisin tehdä läpipeluuna jossain vaiheessa, kun siihen tilaisuus tarjoutuisi, mutta tämä mun kauppauslaitteista tällä hetkellä on semmonen, että sille ei pysty ottamaan kuin vaan HD-konsoleista, HD-laitteista kuvamateriaalia. Ja mä en haluaisi lähteä mitään niin kuin emulaattoriräpellystä tekemään, mutta täytyy katsoa, jos joku ratkaisu siihenkin löytyisi. Vastaas tähän. Se on meidän numero yksi fanimme. Voimme hyppää tästä näin, kun tuuli puhaltaa pohjoiseen. Nyt se yleensä puhaltaa etelään, mutta joskus muuttuu hetkeksi pohjoisen suuntaan. Se on sinun tilaisuutesi. Älä missaa sitä, jatka hyvää työtä. Kiitos numero yksi, fani. Itse asiassa toi, että milloin se puhaltaa pohjoiseen, niin se on muuttunut käsittääkseni nimenomaan tässä myöhemmässä versiossa alkuperäisestä, mitä noita nyt tuli tutkittua vähän etukäteen, niin kaasukranaatit on yksi tapa, millä näkee, mihin ilmansuuntaan tuuli puhaltaa tällä alueella, mutta se aina jostain syystä näyttää tässä uudessa versiossa etelään, vaikka sä te heittäisit kuinka monta, kun taas niin kuin alkuperäisessä MSX2-versiossa se välillä näveti myös pohjoiseen päin. Se tulee vihollinen, noin. Ja tässä versiossa ainoa vaihtoehto on, mikäs muukaan kuin tupakan polttaminen. Hyi, hyvin epäterveellistä. Ja kokeillaanpas nyt, miten tää lähtee toimimaan. Eli tupakat siitä. Odotellaan tässä rauhassa. Pitäisi tulla savua jossain vaiheessa. Nytten välähti siinä niin. Energiat ja niin, mulla on jo rippuliitit päällä, mutta nyt on ja homma lähtee käyntiin. Toivottavasti ei nyt tiputtu vaan alaspäin. Joo, musiikki lähti soimaan, se tarkoittaa sitä, että olemme tehneet asiat oikein. Liidämme kohti kolmosen rakennusta tuon piskuisen sillan yli, mikä tulee kohta taas vastaan. Joo. Nyt alkaa tosiaan olla ne loppumetrit lähettyvillä. Mä arvioisin, että tässä vaiheessa enää yksi tai kaksi videoa tämän jälkeen enää jäljellä. Ja juonikin lähtee sitten vihdoin ja viimein kunnolla loppusuorille, eli tulee olemaan kodekeskustelu. Katsotaan, miten niistä selvitään. Musiikki päättyy. Katsotaan, tuleeko sieltä rimpautusta ennen kuin siirrytään muihin aiheisiin. Nope. Täällä ei ole miinojakaan. Ei ole. Joten voidaan liikkua vapaasti ilman, että ei tule miinaa naamaan tai mitään. Täällä on... Tuolla itse asiassa on seuraava pomovastus. Mutta mä en itse asiassa halua mennä sinne vielä, koska mä haluan tarkistaa eka, että mitä tuolta toiselta puolelta aluetta löytyy. Mut joo, jatkaakseni tosta Shintanojirista vielä sen verran, että käsittääkseni hänestä oltiin povailemassa aika pitkälti Kojiman malttelin perijää Metal Gear-sarjan niin kuin vetäjäksi. Mutta mies itse ei sitten halunnut tuota Metal Gearin, tai rajoittui itse asiassa pelkästään Metal Gearin, niin kuin Kojimaan niin kuin rajoittunut kaikki nämä vuodet. Tämä on vaan mun käsitys tilanteesta. Mä en ole ihan niin kuin satavarmaa tietoa asian suhteen saanut. Vähän rivien välistä vaan niin kuin ymmärtänyt, mitä niin kuin eri haastatteluista ja tämmöisistä on. Jahas, annettu. Pakotettuja hälytyksiä, vähän tämmöisiä epäreiluja. Mä en muistanutkaan, että tässä pelissä näitä alkaa tulemaan taas. Mutta nyt ei ainakaan kukaan käskenyt meitä mennä tänne rekkaan. Joten, katsotaanpas mitä täältä löytyy, saataisko hälytys pois.
Kyllä vaan. Ja tuota, katsotaanpas mitä, tossa on tommonen pieni lasersäde oli, siitä ei vielä pääse eteenpäin niin kuin mä vähän muistelin. Onko näillä korteilla, millään kortillakaan ei pääse eteenpäin. Haa. Eli hetkinen, no sitten siinä tapauksessa meidän varmaan on, tai tää oli ehkä turha pikku kieppi, eli meidän on mentävä sinne seuraavaan pomotaisteluun. Koska me tarvitsemme sen takaa löytyvästä rakennuksesta erään pienen vempaimen, no sitä voi vempaimeksikaan kutsua, että josta pääsemme tuota tästä sähköaidasta eteenpäin, tai laseraidasta. Mutta katsotaan nyt mitä Holit sanoo täällä näin. Ei mitään. Mitäs Campbell sanoo? Vaihdan taajuutta. Lähetän uuden taajuuden taputuskoodilla. Selvitä siitä. Joo, mulle taas on niinkun kykyjä tähän, joten onneksi se on taas onneksi se on taas katsottu täältä valmiiksi ennakkoon. Ei 22 pitäisi olla. Hetkinen. Ei se näköjään ollutkaan. Jaa, no tarkistetaanpas se sitten uudemman kerran. Seuraavan tauon aikana. Ja nyt kun suunnataan tuonne seuraavalle pomolle, niin pidetäänkin itse asiassa se tauko tässä, koska tuli tuo checkpointtikin. No niin, nyt on pieni tallennustauko taas takana. Kaikki vähän virkeänä mieli ja sen sellaiset. Ja toivottavasti en nyt lähde toistamaan itseäni siitä, mitä äsken tuli puhuttua, mutta tosiaan Nojiria ilmeisesti jossain vaiheessa ainakin jonkinlaiseksi koiman manttelin perijäksi kaipailtiin, mutta sitten päätti, että itse halua sellaiseksi. Mut mikä on mun mielestä tavallaan ehkä jopa sääli, koska Ghost Babel oli mun, tai on mun suosikki Metal Gear-pelejä tarinansa ja niin kuin rakenteensa ja kaiken tällaisen puolesta. Se niin kuin on aika pitkälti hyvin samalla tasolla kuin tää Metal Gear 2. Niin kuin. Et mä pidän molemmista tosi paljon, mutta mulle ehkä se on jopa klassisempi, koska se tuli pelattua aikaisemmin ja se oli mun ensikosketus niin kuin NES Metal Gearin jälkeen kaksulotteisiin Metal Gear-peleihin. Ja nyt olemme siellä pomo-taistelussa, josta itse asiassa tuli mainittuakin joskus aikaisemmin. Jungle Evil, joka on odottanut meitä. Viidakkoväijytysten mestari. Varmaan oppinut Big Bossilla siitä. Nyt selviä, olemmeko oikea käärme vai emme. Ja sen enempää sitten kaveri viitsinytkään puhua. Kilautetaan Kasslerille taas vaihteeksi, onko hänellä mitään oleellista kerrottavaa. Jungle Evil, entinen Rex Commandin metsästäjä. Erikoistunut viidakkotaisteluihin. Hän on enemmän peto kuin mies ja on ottanut 2 kokonaista komppaniaa yksinään Vietnamissa ja Jemenissä. Over and out. No mutta mikä siinä? Antaa miehen siellä keikkua pusikossa, minkä jaksaa. Tämä on itse asiassa pomo, joka tuli mainittu tosiaan Jungle Evil alkuperäiseltä nimeltään Predator. Taisin tämän mainita jossain alkuvaiheessa, eli tämäkin peli ei ole Arnold Schwarzenegger viittauksilta välttynyt. Taisi tosiaan sen Running Manin yhteydessä sen kertoa, mutta joo. Eli Jungle Evil täältä tulee välillä putkahtaa esiin. Ammuskelee sitten kaikenlaista jännittävää meidän niskaamme. Vähän tälleen niin kuin tyhjästi ilmestyy, joten tässä nyt on RC, missä oli kaukoheittävät ohjukset. Helpoin ja ehkä niin kuin paras tehokkainkin tapa hoitaa tämä vastusta. Vähän tylsä tietysti, mutta en mä itse asiassa tähän niin keksinyt mitään järkevämpääkään ratkaisua, koska toi tulee aina niin tyhjästä ja ne reitit ei ole kovinkaan niin kuin, tai niissä ei ole mun mielestä niin kuin, että jos silloin kun se on tuolla maassa näkymättömissä, niin se ei niin kuin laske osumaksi, jos se menee miinan kohdalta. Voin olla väärässä asian suhteen, mutta tämmönen mielikuva mulla on ollut aikaisempien yritysten perusteella. Joo, eli aika yksioikoinen, ei nyt mitään ihmeellisyyksiä, ehkä vähän turhan pitkitetty tässä mielessä, mutta kaveri vilkkuu jo punaisena.
Tältä kaverilta itse asiassa pitäisi saada uusi avainkortti. Ja sen jälkeen meidän pitäisi päästä sinne eräisen laboratorioon, josta saamme taas tarvikkeita, millä pääsemme eteenpäin. Ja kyllä vaan, täällä on kortti 8. Aivan loistavaa. Joten matka eteenpäin. Katsotaanpas nyt, että kaikki on kondiksessa. 8 kortilla pitäisi päästä. Täällä on kaasunaamarimies. Ja sehän tietysti tarkoittaa sitä, että jos tulee tuolla rakennuksen sisällä taas hälytys, niin kaasuakin vapautuu ilmaan. Eli katsotaanpas. Turvakamerat täältä löytyy, joten täällä on oltava jotain todella, todella tärkeää vartioitavana. Varsinkin kun siellä oli pomo vastuskin peittämässä tietä. Katsotaan nyt tuota kameroiden liikkumistahti. Mä en todellakaan halua, että tänne tulee kaasuhälytys. Ok. Täällä ollaan, ja nyt mä itse asiassa tarkkailla osaa sanoa, että kumpaan suuntaan, tai kumpi näistä pitää ottaa. Eli meillä on kanamuna! Ja täällä on myös lasersäteitä. Tai no, muna nyt ainakin, ei nyt varmaan kanamuna. Ja tämä on meidän, tämä on meidän työkalumme, jolla pääsemme tuosta laserportista eteenpäin. Ja täällä on toinen muna. Ja vain toinen muna on niistä oikea. Toinen on erittäin, erittäin ilkeä pikku veijari. En nyt tosiaan muista, että kumpi näistä olisi kannattanut kerätä. Vai onko se edes vakio joka peli kerralla? Se voi olla, että se vaihtaa paikkaansa. No onneksi ollaan jo poispäin täältä. Joo, eli se oli onneksi siinä. Eli ideana on, että näistä kuoriutuu jotain hyödyllistä, mitä me pystymme hyödyntämään. Toisesta kuoriutuu jotain turvallista ja toisesta jotain vaarallista. Joten otetaan meidän eläinekspertti Jaakobsenille. Ne ovat jonkinlaisia munia, joko linnun tai matelian muna. Mikä muistuttaa minua, jos sinä keität munan, niin se on tehtävä... Ja okei, jotain ihme ruokavinkkejä. Tää on kyllä niinku eläinrakkaaksi ihmiseksi aika lihansyöjä tai eläinkunnan syöjä. Ja tosiaan tässä uusimmassa versiossa, kuten tuli jo mainittua joskus aikaisemmin jälleen, niin kas siellä se alkaa kuoriutua. Tää kuoriutumisaika on lyhyempi kuin ihan alkuperäisessä, eli ei tarvitse odotella mitenkään mittavia aikoja. Et tässä itse asiassa kun kävellään takaisin sinne portille, niin pitäisi molempien munien kuoriutua. Kyllä vaan, me tarvitsemme eläinten voimaa, että pääsemme lasersäteestä eteenpäin. Pidetään sitä nyt näkyvillä tässä koko ajan, koska tää muna nyt tulee selkeästi kuoriutumaan ensin. Ja se oli se, mitä me... Joo, siellä se vikisee, tai vilisee. Käärme varusteessa, joka syö rationeita. Ja siitä... Aha. Pieni pitää ajoittaa tää painallus oikein, mutta se nyt ei... tää nyt ei toimi, eli... Mä et ihan varma, et sä tarkalla, että miten tän kaverin saa pois. Mä oon aina yleensä painanut sitä sen kohdalla nappulaa, mutta se ei hyväksy kaikkien kohdalla sitä. Aseisiin se ei mene. Snake on snake action selkeästikin siis meneillään. Miten sitä kaveri nyt oikeasti saadaan pois? Mä luulen, että se pitää niin kuin painaa, kun se on just tossa kuoren kohdalla, että siitä pääsee niin kuin eroon. Juuri näin, juuri näin. Eli nyt meillä on kaikki kondiksessa. Meiltä taisi mennä muutama rationi siinä, mutta niitähän nyt saa aina lisää. Joten suunnataanpas kohti jälleen sitä laser-ovea. Siellä on meidän uusi kaverikin, joka alkaa kuoriutumaan. Eli se on linnun muna. Tää siis oikeasti tää logiikka, mikä tässä niinku tulee olemaan niinku tähän ratkaisuun, niin voi luoja. Voi luoja. Tää on niinku just näitä outoja kummallisuuksia, huumorijuttuja, mitä ei vaan niinku voi ymmärtää.
Vältetään nyt tätä kaveria, joka tässä on rekan ulkopuolella, ettei tule turhia hälytyksiä taas. Täydentää varastoa ja taas saadaan rationeita niiden vanhojen tilalle, mitkä Snake on Snake actionin myötä katosivat. Jep, eli sieltähän se meidän kaverikin jo kuoriutui. Se on pöllö! Kyllä, me olemme nytten virallisesti lintumies. Ja se ei tosiaankaan tee meidän varusteille mitään, se vaan kököttää siellä. Mitä tää kaveri itse asiassa tekee, se selviää seuraavassa videossa. Kiitos, että olet jaksanut katsoa tänne asti. Seuraava video julkaistaan, kun julkaistaan.